Ja sitten nopea viikonloppu ruokavinkki, tässä on nyt sitä eilistä suppilovahveroa. Tämän verran siitä tuli siinä niin kuin 7 minuutissa vai 8 minuutissa. Ja mä oon tehnyt siitä tämmöstä nytten pilkkonosta pikkasen tossa. Ja laittanut tänne pannulle. Täällä on paistettu sipulia ja sitten täällä on paprikoita. Sitten ne on laitettu valmiiksi keitettyä ohraa. Eli semmoista niin kuin lisäkeohraa. Ja voitakin siellä oli tietysti luonnollisesti. Ja nämä sitten kypsennetään kypsäksi ja laitetaan suppilovahveroa sinne joukkoon, niin saadaan sitten tämmöinen kasvisruokalisäke semmoisille henkilöille, jotka esimerkiksi syö sitä perunamuusia, ja mikä on tulossa tuolla. Ja mausteeksi suolaa ja pippuria, ja sitten mä laittaisin sinne tai laitankin sinne tapaskoa. Elikkä siis voita, sipulia, paprikoita ja sitten lisäkeohraa, suppilovahveroa, suolaa, pippuria, tapaskoa muun muassa. Niin siitä tulee hyvä tämmönen kasvislisäke henkilöille, jotka eivät voi syödä muun muassa perunaa tai sitten makaronia tai riisiä. Mitäs muuta? Ei oikeastaan mitään muuta. Jos sinä haluaisi laittaa vaikka broileria, niin voisi se etsissäkin vielä sotkea, mutta ei se sitä välttämättä tarvitse. Eli tämmönen salaman nopea ruokavinkki. Tää ohra oli jäänyt eiliseltä tähteeksi, niin mä ajattelin käyttää sen tänne sen takia. Ja tämä ohje on varmaan semmoinen, että siitä ei todennäköisesti mistään kirjasta löydy. Eli tuli taas päästä, mutta on ihan syötävää. Kokeilkaapas.